näin korkealla jo. Silti näkyy. Täällä on tämmösiä ihme tekoallasplättejä. Mitä noi on siis? Niin, tommosia plättejä.
todella pieniä verrattuna niihin, mitkä oli siellä kaukana. Aivan järkeä. Ne oli varmaan ne. Tervetuloa Malagan lentokentälle. Olkaa yhteistyötä vielä paikoilla ennen turveen kiinnittynä ja pitäkää koneen varauskäynnit ja käyttävä vapaana käsimatkatavaroista, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja turvamerkkivalo on sammutettu. Avatkaa varovasti matkaveron luukut ja muistakaa ottaa kaikki henkilökohtaiset tavarat mukaan. Voitte käyttää elektronisia laitteita normaalisti, mutta tupakointi ja sähkösavukkeiden käyttö on kielletty. Koko miesten puolesta kiitos Lento Norwegianille ja toivottavasti tavoin pian uudelleen. Kiitoksia ja mukavaa viikon alkua.